sun tarvii, mä voin laittaa ne. Teillä on varmaan kiire töihin. Joo. Ottakaa ihan sekkaan. Mä tuun just. Noniin, moro. Oi ihmisiksi. No ainahan mä oon. Noniin, pikkuneiti. Lähetään töihin. Tai siis, sä meet päiväkotiin. Mä menen töihin. Hei, ottakaa, mä pakkaan Nadialle eväät. Niillä on tänään retkipäivä. On pakattu jo. Oikeesti? Joo. Kiitos. Ei mitään. Onko sulla jotain suunnitelmia päiväksi? Ei mitään erikoista. Eli siis laatuaikaa tiedossa. Ajattelin vähän siivota. Hauskaa työpäivää. Kiitti. Moikka Nadia. Pidä hauskaa. Lähtikö kaikki muut jo? Lähti. Myöstää kohta. Ja mä käyn vaan nopeasti hakemaan se laturi. Odottakaa tässä vaan. Kuulitko tuon? No, oliko siellä joku? Ei. Tyhjä tänne. Molemmat kuultiin saada. Ehkä se tuli rapusta. Me ei voida jäädä kiinni. Ei me jäädä. Mä en kestäisi, jos ne lasaisi. Hei.